Purskaa se! Hyvä webcam. Oli Matti. Ja minkälainen taistelu? Joo, päälle. Matosta voitto. Se on siinä. Vie mattoa. Sen päkkeimahan mitään. Siinä on. Pidä siellä. Jalka pois. Peppu ylös. Älä kurista. Masa tuhossa. Hei, tosi kypsää, Sami. Hei, tosi kypsää. Asialliset kommentit. Oli. Pidä jalka punaisella. Nyt pois, pers. Just se ylös. Hyvä Matti. Varo se. Matti, kato se säälää paljon. Rokota syytä. Hey.